Yhdeksäs lähtö päättää Toto 65 on myös Toto 4 päätös ja Duon toinen osa lähtö. Troikka lähtöryhmä lämmin vedisille 1609 metriä lähtö on käsiohjelman mukainen. Lop niin, Toto 65 spelet sista avdeling, Toto fyrdäs fjärde och dagens Duon. Ratte Troikka loppet linne lop för varm bludikaistar 609 meter. Loppet kjöres programmeelit. Lähtöauto on liikkeellä starttin omat karunsaan tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Gerbannock hyvin liikkeelle, mutta se rinnalle vauhdilla suosikki 5 Sunbeam ja lähdön selkeä suosikki 5 Sunbeam hakee kärkipaikan, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 1 Ecstasy of Gold johtavan kantaan. Siellä on kolmannen kierrossa 6 Detroit Sisusen ulkopuolella 7 Quick Leader, joka pakittaa jo kuitenkin nyt takajoukkoja kohdin. Ja laukku numerolle 6 Detroit Rock Sisu ja sekin putoaa porukan hännille. Karrutaan etu suoralle ja 5 Sunbeam on suursuosikki tähän lähtöön ja jatkaa kärkipaikalla. Se kellottaa avaus puolikkaaksi 11.0. Viimeinen kierros käynnistyy. Johtava rinnalla 2 Gerbannock, johtava seuraa 1 Ecstasy of Gold, 4 Get Going Gold toisessa ulkona, 3 pari 3 Trini Boy, 8 Amelie Frost, tätä seuraa 9 Chichi Oliina Sisu, sen takana 10 Exe Crazy, tämän takana 11 Beatboxer, 800 metrin tallikarteesta matkaa maaliin. 12 Axel Halm, toista rataa viimeisinä ja tämän sisäpuolella sisärataa viimeisinä 6 Detroit Rock Sisu ja 7 Quick Leader. Viimeistä kertaa takasuoralle ja 5 Sunbeam jatkaa kärkipaikalla. 2 Gerbannock on puolittain sen rinnalla. 1 Ecstasy of Gold seuraa johtava ja 1000 metriä mennään aikaan 13.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 8 Amelie Frost kolmannesta ulkoa kiriin. Sitä seuraamaan kirissä 9 Chichi Oliina Sisu on 400 metriä matkaa maaliin ja 5 Sunbeam jatkaa kärjessä. 2 Gerbannock on sitkeä sen rinnalla. 1 Ecstasy of Gold seuraa johtava. 4 Get Going Gold on toisessa ulkona. Sillä ei ole kiritilaa, sillä 8 Amelie Frost kirii kolmatta. Sen takana kirissä 9 Chichi Oliina Sisu kolmas sisällä. 3 Trini Boy ja loppusoralle kaadutaan ne 5 Sunbeam. Pitää tilannetta hallinnassa. 1 Ecstasy of Gold on johtavan takana. 2 Gerbannock tulee toista. 8 Amelie Frost kolmatta. 9 Chichi Oliina Sisu neljättä. Kun on 50 metriä matkaa maaliin, 5 Sunbeam tyylittelee, ottaa selkeän ykkösen tähän tuota 65 päätökseen. Kakkosesta tiukkaan numeroiden 1 ja 8 välillä, mutta tämä oli numero 5 Sunbeam ja Mika Fors näytöstä. Viimeiset 500 metriä, 12.5, siis 100 metriä tulla Femme. Lähdön 10 esittelyyn 5 minuuttia, Femme minuuttia Tille Fileringan loptie. Lähdön 9. Voittajaksi vahvistetaan numero 5 Sunbeam. Voittoaika 12.8. Katsomo näytti ainakin kaikin puoli oppikirja suoritukselta. Oliko siinä mitään muita mietteitä siellä ikään kuin suorittavassa portaassakaan? No ei ollut, että hevonen lähtee tosi hyvin tuosta auton perästä liikkeelle ja näki heti ensimmäisistä askeleista, että meillä on paras vauhti ja tosiaan tosi nopeasti kärki paikalle ja sitten sai vaan seurata kilpakumppanien mukana pysymistä. Tässä on näitä Tapio Mäkitulokkaan hevosia erityisellä mielenkiinnolla seurattu, että kuinka onko ne parhaimmillaan ja eikö ole ja miksi, niin mites nyt Sunbeamista kun puhutaan, niin miltä se niin kuin kaikin puolin tuntuu? No ei tässä ole ainakaan mitään ihmeellistä, että hevonen teki ihan täyspainoisen suorituksen ja mun mielestä
oliko eilen topihevosia pari juoksia, molemmat voitti ja kyllä siellä Stahlforma on ihan kunnossa, että totta kai yksittäisiä hevosia aina silloin tällöin tekee vähän heikompia esityksiä, mutta nehän nyt saattaa olla sitten mistä tahansa johtuu, mutta meillä ei tänään ollut tosiaan missään vaiheessa, että hevonen lähestulkoon, ei se nyt hölkkä vauhtia ollut, mutta hölkän tuntusta ajamista oli toi koko matka, että hevonen on kyllä hienolla mallilla. No 6-5 lähdöistä ei nyt ainakaan tällä kertaa löytynyt vastusta, niin mitä tämän kanssa oikein voisi kenties haaveilla? No ei kai näiden kanssa tarvitse sillä lailla mitään haaveilla, että tämä on tosi juoksija hevonen, ainakin mailin matkat tälle niin kun on, tuntuu, että se on ihan paras juttu ja täyden matkankin se varmastikin suorittaa, mutta ehkä tarvii siinä jonkinlaista juoksua. Ja no, pysyy tämmöisenä, niin kyllä tämä alkaa tästä rahaa kerään, että tämä on kuitenkin nuori hevonen ja nämä hyvät tartit todennäköisesti kehittää sitä. Onnittelut. Kiitos. Lähdön 9. Suuri suomalainen derby lauantaina 2. syyskuuta lähdön voittaja on numero 5 Sunbeam. Via Carre Farms ja Arden Hosted Stable ovat Sunbeamin kasvattajat. Svensk Reklamfinans on Sunbeamin omistaja. Tapio Mäkitulokas valmentaa, Henna Lehtomäki on hoitaja ja Mika Fors ohjasti voiton. 12.8. oli voittoaika ja tähän kauden 8. starttiin tuli Sunbeamin 2. täysosuma. Lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa Vermosta Pia Santalahti. Esittelyyn 1 minuutti. Defileering on en minuut. Lähdön 9. Vahvistettu tulojärjestys on 5, 1, 8, FEM et.